Päivää. Nyt minulla on bensiiniä ja pullollinen ja puutukkurin verkkokaupasta kävi ostaa Vuoroke oilia. Kaksitahti oilia. Moottorsaha ja jatketaan hommia. Ei jaksa ottaa. Jätin tuon tuollain varovaisuus periaatteita noudattaa, että se laskeutuu alas, jos laskeutuu. Nostin tuon lipaa ylös, että se ainakaan siihen törmää. Ei se ole tullut sieltä alas. On se nyt tietenkin sen metrillä puhunut ja toista. Metri ja toista puhunut tuota. Vuokralaisetkin on siinä tuota jo töissä taas. Eipähän siinä. Niin tuommoisen säkin joku kystä kuinka vaan menee, niin jos puuta oikein hyvin tuossa tarjottimella, niin tuota eihän ne mekko 20-30 minuuttia kuin tuommoinen säkki. Ja nämä on mulla niinku kerran käytetty ja nämä säkit, niin en yritäkään niihin enempäänsä, että tämänkin vaikka kuin varovaisesti nostin, niin jo repeesi tuosta reunasta, että saako tyhjennettyä sitä ennen. Mut kyllä näihin täällä kun ämpää, niin kuitenkin se 1700 litroopia menee irtona. Että nehän sitten tyhjennettää ja on ajatellut niin päin, että teinkö sitten seulan tuohon päähän. Mä nyt on roskinneen tuolla, mutta ei siellä nyt aivan hirveänä varmaan sitä roskaa ole. Eikä mulla ikkään ole tullut valituksia, kun mä oon asiakkaalle sanonut, että luonto kuivaa puuta ja siellä saattaa olla roskaa seassa. Niin ei ole tullut valituksia, että on liian paljon ollut roskaa koskaan, vaikka on vienyt ilman seulottuakin puuta. Eipä sen puoleen. Se on miten sen asian esittää. Mutta tekisikö tähän semmoisen pitkän seulasysteemin sitten samalla sen ritillä tyyppisen ja sitten toisen kulettimeen, mikä veisi. Tässä vaiheessa seulos jyvää takaa noista. Ja muhahommat, niin nyt on tuota säkiitellyt tosiaan tuohon, että tämän pinon nyt ehkä tästä yritän saa sipottua ja tästä miettiä. Hei, näistä laseista piti sanoa, että mä oon nyt ne 3M oikeat niinku työlasit, niin oon mä esitellytkin näistä. Kahtakkapa näitä sankoja, kun nää joustaa. Tämmöstähän maksas aurinkolasina varmasti 30 tuolla kaupassa, mutta näihin takia on nyt pikkusen noussut, että onkohan nämä jossain, tai täällä on nämä jo 17 euroa nyt. Mutta on huippu ominaisuudet näissä. No, mä oon siis työlasit.
se on, joka ei uskalla koittaa. Minä sillä sanon. Arkahan se on, joka ei uskalla koittaa, että irtuaako ne. Epä sillä, että... Nyt kun yksikseen istuskelet, niin ja teeskentelet mukaan jotain, niin vähän hitaastahan se on, kun kaikki liikkeet joutuu itse tekemään. Siinä on vasta kuin se 7 säkkiä. 7 säkkiä. Ja hirmu isoja on jottia tosiaan. Moottorisahalla joutuu pätkiin ne kylökyt 3-senttiseksi. Joku minä sanon, että vaan muha löytyy tämmönen, joku hässäkkä tuolta, niin muha pussi saa siihen. Vaikka. Perinteinen evästauko taas. Jos nyt teeskentelis vielä 2 säkkiä tälle päivään ja sitten lähtis johonkin. Siellä. Tuommoinen kasa siihen nyt jäi vähän loniin lähemmäs ja 9 säkkiä on tehnyt, että... Mutta kyllä tuosta taittaa 6 säkkiä, 7 säkkiä äkkiä tulla. Nyt pidän nämä työkalut Niin mulla on uutisia. Otakkahan kohta. Elikkä nämä yrittäjät, ketkä tässä nyt sitten on tässä pihassa, 2 kuukautta vielä ovat ja ruppeivat purkamaan pois. Niillä oli tarkoitus muuttaa muualle, mutta niin oli käynyt heillekin, että ne oli vettäytynyt sieltä sitten ja lopettavat lavan tekemisen ja no, semmonen juttu sitten, että nyt juteltiin hänen kanssa, että mä avitan näissä kamppeien myynnissä, laitetaan varmastikin kiertoneet huutokauppaan tai sitten, jos tulee suoria ostoja. Esimerkiksi tämmönen valtava pöytä rullilla, missä on sähkömoottori, eli se liikkuu millin tarkasti siis kohdalle tuo lautanippu. Täällä on sähkömoottori. Ja tuo valtava saha. Mikä tämä on? Holtekki. Stilli saha lukkee siinä tuossa koneessa. Tuommoinen valtaisa lautanipun katkaisuvehe. Niin tämä tulee myyntiin ja mennään tuonne halliin, niin näyttelen sitten vähän. Vähän. Näkyykö tiellä? Ei ole nyt valoja, mutta tämä vannesaha on täysin uusi. Sitä ei ole koskaan otettu ilmeisesti käyttöön. Fimetin vemetti, ihan uusi, tosiaan ei ole ollut ikinä käytössä. Siinä on ollut ilmeisesti joku semmoinen, että jotain tämmöisessä teollisuuskäytössä, niin ei ole ollut hyväksyttyä jotain suojia siinä. Valtava sähkömoottori, niin ihan uusi peli jäänyt semmoinen. Enkä tiedä, miksi ei ole saaneet sitten. Näin se kertoi että se ei ole koskaan ollut ilmeisesti käytössä tuo. Kaiken maailman tuommoisia pöytiä, kuljetuspöytiä täällä. Toki mietin näitä sitten myös itse ostaa näitä. Tässä hyvin puut liikkuu. Ja
Tuokin on joku semmonen imuri siinä on, että jos sillä katkaistaan, vai onko tämä höylä, vai mikä ihme vehettämä on. Imuri siinä kuitenkin, tämä saattaa olla jopa joku höylä. En ole varma tuosta. Pitää kysellä siitä koneesta. Nämä imurit. Minä ostan ehkä itse tuon pienemmän imurin mahdollisesti. Puruimuri. Tai sitten ostan tämä. Siinä on tuommoinen saha. Täällä on vannesaha. Aika uusi taitaa olla tämä vannesaha muuten. Siinäkin on tuommoinen. Ja kirsikkana kakun päällä niin tämä Volvo. Tämähän olisi mahtava peli kuin mikäkin. Mutta ei tajan raskia itse sitä kyllä edes haaveilla siitä. Tämä on varmaan joku 15 tonsonni. L90 Volvo BM. Kuka ymmärtää tämmösten päälle, niin siinä on saanut pikkusen aika hyvää osuman muuten. Olet varmaan perruttaneet noihin tuossa pihalla olevaan tuohon teräs. Järveli. Se on kuuspyttäinen kone. Nämä tulee 2 kuukauden sisään, kuulkaa kaikki tyynni myynni myyvään. Ja jotain kaikkia muutakin pientä hässäkkää nuo naulaimet. Ja siinäkin on tuommoinen pöytä, missä voi valmistaa vaikka mitään mökiseinäelementtejä vaikka. Tämä on kylläkin puusta tehty, mutta siitä huolimatta. Niin se vain on, kuulkaa. Minä sitten laitan huutokauppaan niitä. Tuollakin on toinen puruimuri. Jonkun mä ostan tuohon tosiaan. Nämä on ihan valtavia härveleitä sitten, että immee tuon rekoni immee tänne pussiin nuo koneet. Nämä on niin isoja. Tässä ei pystyisi vaikka tuo puuvalmistuksen laittaa tähän tuonne takapihalle. Tuonne puolelle. Ja imiä suoraan tänne sisälle nuo tavarat. Mutta kun siinä on vielä kolmas imuri tuossa pihalla. Tässäkin on joku höylä sitten. Nämä kaikki myyvät. Nämä on ehyenä jäänyt, kun tosiaan nämä on tämän liiketoiminnan ostanneet. Silloin äkkiä muutama vuosi sitten, kun siinä on ollut kuolintappaus ja sitten silloin ne yrittäjät on vähän erilaisia juttuja tehnyt, niin ne on hyvänä jäänyt sitten nuo. Tuolla on puruimuri kanssa, mutta tosiaan niin minä voin ehkä ostaa tuon mikä tuolla kaapissa. Nämä myyntiin, näitä voi ruveta kyselle minulta mitä vehkeitä ne on ja minä sitten kyselen tarkemmin näitä ja myöskin hintoja sitten jos haluaa suoraan kopata ennen huutokauppaa niitä. Tai ainakin kiertonetin huutokaupassa nämä tämmöiset koneet, niin on noussut melkein, voi sanoa, että aivan älyttömiä hintoja, mitä on kaahtunut. On näitä myyty siellä paljon tämmöisiä vastaavia. Kaikki on hyviä, sanoitte. Ei ole siitä kiinni. Noin, semmonen esimakuustelu nyt. Näkemiin.